Tervehdys. Nyt siirrytään tällaiseen teemaan, jossa karhu saa johdattaa meitä. Meidän kansan perinteessä karhulla on todella merkittävä rooli. Sitä on pidetty ihan tällaisena esi-isänä. Meidän oman mytologian mukaan karhu lasketaan Otavaisen olkapäiltä tänne maan päälle. Ja on tarinoita, myyttejä, jossa hän sitten tapaa ihmisnaisen ja sitten he solmii tämmöisen ikuisen liiton yhdessä. Ja meillä on myös omassa kansanperinteessä hongatar, joka on karhun lajinhaltija eli emu. Ja hongatarta kuvaillaan paikoin hyvin eri tavalla. Hän on tällainen tosi monipuolinen hahmo. Hän kuvaillaan rujoksi ja karuksi ja pelottavaksi ja sitten paikoin hän kuvaillaan hyvin tämmöiseksi neitomaiseksi ja kauniiksi. Karhun lajinhaltijana hänellä on tämmöinen rooli, että hän ikään kuin varmistaa, että karhu saa olla metsän kuninkaana. Ja sanotaan, että hän tekee karhulle kilven männyn sydänpuusta ja antaa hänelle terävämmät kynnet. Tämä teema johdattaa nyt sellaisen myyttisen aiheen äärelle, mikä sopii täydellisesti tähän tammikuuhun. Ja mä oon ajoittanut sen just sen takia tähän vaiheeseen, että me eletään talven navan aikaa. Muinoin ajateltiin, että talven napa ajoittuu just tähän tammi-helmikuun tienoille. Ja ajateltiin, että se taivaan naula, joka pitää maailmankaikkeutta kosmisesti pystyssä, että se on niin kuin suorassa linjassa silloin talven navan aikaan. Ja tähän liittyy myös ajatuksia, että talven navasta se karhu kääntyy kohti kevättä siellä pesässään. Ja talven napaan liittyy monenlaisia erilaisia myyttejä. Mutta se on tämmöinen eräänlainen tärkeä siirtymävaihe, jolloin lähdetään kohti kevättä, mutta se on hyvin tämmöistä pysähtymisen ja levon aikaa. Karhun sanotaan olevan unennäön mailla siellä talvipesässään ja myyteissä kerrotaan, että tämä karhun henki vaeltaa unissaan. Ja me mennään just tämän teeman äärelle. Me mennään tapaamaan tätä kosmista karhua, joka vaeltaa tuolla unennäön mailla. Ja mennään kysymään opastusta tähän omaan talven pysähtymisen taikaan. Sä voit asettua nyt mukavasti siellä, missä olet. Ja suosittelen, että sytytä vaikka kynttilä merkiksi siitä, että tässä on nyt sulla oma pyhä hetki. Ja sit sä voit suitsutella suitsuketta. Mä suitsutan täällä. Kuulet tätä ihanaa rätinää. Tervaskantoa, joka on ainakin 200 vuotta vanhaa kelohongan tervaskantoa. Honka liittyy tähän karhun myyttiin. Mä rakastan tätä tuoksua. Se on todella maadoittava. Ja se karhun kilpi tosiaan oli tehty siitä männyn sydänpuusta. Mä pyydän tähän hetkeen, että sä hiljennytään yhdessä. Sä voit hengittää nenän kautta sisään oikein syvään ja sitten päästä ihan suun kautta ulos, suorista sun selkäranka ja sun keho. Anna puhalluksen ja äänen rentouttaa sun koko keho. Nenän kautta sisään, suun kautta ulos.
Tämä hetki on vaan sulle. Sulla on lupa rentoutua, sulla on lupa mennä katsomaan sitä omaa sisäistä alitajunnan maailmaa. Tässä kohtaa sä voit kutsua sun omia oppaita ja auttajia, jos sä haluat. Mä kiitän, että sä oot tällä matkalla mun kanssa. Sitten mä lähden rummuttamaan meitä matkalle. Missä on otsaa synnytelty? Missä on otsaa synnytelty? Mesikämmen käännytelty. Mesikämmen käännytelty. Oppaksemme, turvaksemme, tueksemme, voimaksemme. Kilpimännyn sydänpuusta, rautaaset teräkynnet, päälle tulinen turkki. Tuolla on otsaa synnytelty, mesikämmen käännytelty. Otavaisen olkapäillä, otavaisen olkapäillä. Pyydän, että sä alat visualisoimaan, että sä lähdet kulkemaan kohti metsää, syvää, ikiaikaista metsää. Yllä on tähti taivas, kenties jopa revontulet. On talvi ja sulla on lämpimästi päällä. Ja sä kuljet kohti metsää, lumen narskuessa. Miltä pakkanen tuntuu talven syli. Karhu on jo tulossa sua vastaan, mutta
Mutta se ei ole fyysisesti karhu, vaan se on karhun henki, joka ilmenee sulle aivan, kun sä näkisit karhun oikeasti. Karhu on tulossa sun luokse. Miltä se tuntuu? Karhu opastaa sua eteenpäin. Sä voit visualisoida, miten sä lähdet sen matkaan. Kenties sä jopa ratsastat karhulla. Tai sä kuljet sen kanssa. Karhu on viemässä sut jonnekin paikkaan, johon muinoin tietäjät kävivät näynpyyntiin tekemään hiljentymisiä luonnon keskellä paikkaan, joka on sulle salainen oma paikka, jossa sä voit hiljentyä karhun kanssa kuulemaan sun alitajunnan viestejä. Tällaisia riittejä kautta historian havinan on tehty. Tietäjät, noidat, parantajat, initiaatioriittien kävijät ovat hiljentyneet, vetäytyneet yksinäisyyteen. Kuulemaan kaukana maailman kohinasta. Kaukana kaikesta, mikä vieraannuttaa todellisesta itsestä ja sielun viisaudesta ja voimasta. Siitä, joka kumpuaa siellä sun sisimmässä. Vaikka sä et aina muista sitä tai oo yhteydessä siihen. Koska tää maailma haastaa meitä. Mut nyt sä oot kulkemassa paikkaan, joka on pyhä. Anna sen piirtyä sun eteen, minkälaiseen paikkaan sä matkaat karhun kanssa. Kuu on taivaalla ja karhu on sun kanssa tässä paikassa. Karhu on asettunut sun oppaaksi, ohjaajaksi, alitajunnan tulkiksi. Ja nyt te siellä käytte hiljentymään karhun kanssa. Kenties siellä palaa tämmönen kosminen nuotio, tuli. Ikuisen viisauden tuli.
nyt sä voit kysyä, mitä ikinä sä tahdot tietää, mihin sä pyydät vastausta ja opastusta. Nyt on sun hetki kysyä. Ja nyt on tullut aika karhun näyttää sulle näkyjen kautta. Sä voit katsoa nuotiota ja sulle näytetään opastusta, mitä kohti sun pitäisi nyt mennä, mistä ammentaa ohjausta. Mihin sukulinjan haaraan se sulla liittyy tällä hetkellä, mistä sun kannattaa ammentaa eniten viisautta juuri nyt tähän tärkeimpään aiheeseen liittyen, joka on sulle nyt keskeisintä tässä sun elämän vaiheessa, sun oman henkilökohtaisen talven navan aikaan. Mikä on tärkeintä? Anna niiden näkyjen nousta. Nyt on tullut aika lähteä takaisin. Karhun on aika palata pesäänsä, mutta hän kuljettaa sut vielä sun oman kotireitin varrelle. Hyvää kotimatkaa. Karhu lähtee takaisin omaan pesäänsä nukkuvan karhun kanssa. Sä voit keskittyä sun omaan kehoon tällä hetkellä.
liikutella käsiä, jalkoja, heräillä tähän hetkeen. Herää, herää, herää. Nyt sä voit siirtyä reflektiotehtävän pariin. Kirjoita tarkasti ylös kaikki, mitä sä näit ja koit, pieniä yksityiskohtia myöten. Kiitos, kiitos, kiitos.